Mara, revikkavuoron saa Arctic Dolphinin tekele Danny, ei, Irvin, ei, Pave, ei, Kirka, ei, Pepe, ei, Hector, joo, kyllä, mennään pöyrän pintaan pidemmittä lätinettä ja katsotaan mitä näyttää Arctic Dolphinin Hector RTA alakerta. Okei, eli Arctic Dolphinin Hector saapui meikäläiselle elektrosavulta ja hintaa tällä on elektrosavuilla 22,90, jotenka ei mikään tappohinta. Ja pakkaus sisältää myös vaihtolasi, 6-jakolo-avain, O-renkaita ja vararuuveja sekä tietenkin manuaali kuvien kera. Ja oli ihan unohtua, niin tämmönen metallinen lärpäke, jonka funktio tulee myöhemmin ilmi. Okei, ja itse tankkihan näyttää tältä lähikuvissa. Eli yläkautta kun lähdetään purkamaan, huomataan, että on muovinen 510-tippi, joka on vaihdettavissa. Eli voit käyttää omaa lempparitippiä. Tämä on melko pienellä sisähalka siellä tämä tippi. Ja tämmöinen kartion muotoinen miellyttävä suuhun, mutta tosiaan tuo holesnajan suhteellisen ahdas. Ja yläkautta kun tullaan alaspäin, niin huomataan, että tämmöinen jännä muotoilu tässä topcapissa. Mutta tässä on mukavat nöölit tässä reunassa, joten tästä on helppo saada ote. Ja isot slotit täyttöä varten. Todella helppo tankata. Ja kun käännetään tankki ylösalasin, huomataan, että pohjassa on Arctic Dolphin tekstiä. Kuparinen keskipinni, joka ei tule sitten juurikaan yli yhtään, jotenka älä hemmetissä käytä hybridilaitteessa tätä tankkia. Ja kaksi reikää, eli ilmansyötä tapahtuu koplin tyyppisesti täältä pohjan kautta. Ja tässä on tämmöinen pykällys tässä pohjakorkissa, mikä niinku nostaa sen verran tankkia, että sinne jää pieni ilmarako ja ilma mahtuu sitä kautta kulkemaan. Tämähän on purettavissa ihan atomeiksi. Eli dekki lähtee irti ja sitten vaihtolasi lähtee sekin irti, mutta en nyt väkivalloin lähde, mutta puhdistusta varten myös lähtee irti. Ja höyrykammiossa lukee teksti Hector. Ja suhteellisen matala höyrykammio. Ja näin ollen makunautinto on miellyttävä. Sitten itse dekki. Dekkihän on velodekki, jotenka en tässäkään revikassa lähde setuppia siihen kyhäämään, koska velodekki on niin simppeli laitos tehdä ja siinä menee turhaa aikaa, joten sivuutetaan se. Mulla on siinä kaksi klaptonia 2,5 mm kepin ympärille tehtynä ja 2,5 mm taitaa olla kutakuinkin maksimi. Tuossa kolmonen saattaa nippanappa mennä, koska tämä höyrykammio pitää mahtua sinne, ettei vastus ota kiinni tuo höyrykammion seinä ja silloin se on oikosulussa. Joten 2,5 millinen on varmaan suositeltu. Ja imuilma tulee tosiaan alakautta suoraan vastuksen. Siellä näkyy vastuksen alla imuilmat molemmin puoli ja tosiaan ilma tulee täältä pohjasta suoraan vastukselle. Ja siinä on sitten nestekanavat ja vigit lasketaan tuohon pohjakorkin pinnalle. Hyvin simppeli laitos kaiken kaikkiaan ja hyvin simppeli saada toimimaan, kunhan vaan muistaa laittaa riittävästi
riittävästi pumpulia tähän, niin tämä toimii kuin unelma. Mutta laitetaan siihen nyt pumpulit, niin mä näytän mitenkä mä oon sen tehnyt. Hyvin simppeli tehtävä. Mutta ruvataan kiinni tuohon täpiin ja mä laitan siihen pumpuli. Käytetään nyt tämmöistä kuhailupumpulia, eli Paronin riistovillaa tähän tankkiin ja katsotaan. No niin, nyt on Paronit aseteltu näpäkästi ja napsakasti ja lyhennetään vähän näitä pumpuleita. Kunhan jää riittävästi tuota pumpulia tuohon dekille, koska nämä saa laskeutua tänne dekin pohjalle. On vähän liikaa vielä, mutta en ihan överiksi kumminkaan. Överiksi asti sitä pumpulia laiteta. Mutta pysytään nyt kuvassa. Sen verran, että se laskeutuu tonne dekin pohjalle. Ei mitenkään sullota sitä sinne. Vaan tuossa on tommoset urat, mihinkä pumpuri lasketaan. Tää on hyvin helppo RTA saada vikkaamaan. Ja kun alailmat on kyseessä ja ilmansäätö on vastuksen alla, niin vältetään, että sitä pumpulia ajautuu tuonne vastuksen alle, koska sitä kautta se tulee pohjakorkista sitten läpi ja vuoto on ilmeinen. Näin. Laitetaan vähän juissia siihen, kostutetaan pumpuleita. Laitetaan siihen Capellan vanilla kustardia. Ja kostutetaan nämä pumpulit nyt tässä vaiheessa, ennen kuin laitetaan toi höyrykammio paikalleen. Hän saa asettua tänne sitten vielä mukavammin. Elikkä asetellaan tää pumpuli ja viimeistellään se sinne. Kuitenkin pitäisi olla sen verran vähän sitä pumpulia, että saa noi kierteet tuohon kehälle sitten silleen, ettei silleen, että se menee kiinni noi kierteet. Asetellaan se tänne, viimeistellään tänne dekin pohjalle ja näin ikään. Sitten otetaan höyrykammio ja lasityreemiä. Pyöritellään paikalleen. Ja tässä vaiheessa kannattaa katsoa, että tosiaan vastus on sitä, mitä se lähtökohtaisesti oli, eli 0,44 ohminen vastus on kyseessä. Ja koska niin kuin tässä tankissa ei ole mitään nesteensyöttötyreemejä ja sun muita, eikä suljeta imuilmaa millään muotoa, niin tämähän on hyvin helppo sitten vaan tankata. 3,5 milliä menee juissia, en lähde nyt mittailemaan, mutta mututuntumalla sanotaan, että vähintään se 3,5 milliä tähän on mennyt. Helppo tankata. Noin, tollahan me päästään alkuun. Ja sitten otetaan topcappi. Ruuvataan napakasti kiinni. Drip-tippi. Ja way to go. Otetaan tästä täpistä irti. Mukanahan tuli tosiaan toi peltilärpäke. Ja
tämä funktio ei suoranaisesti ole missään selvitetty, mutta tämä on mun käsitykseni mukaan, kun on modi, niin tämä suojaa 510. Eli niin tämä ei vuoda suoraan sun tuolle 510 liittimelle. Ja sitä kautta menet tuonne piirille ja sitä kautta tuhoa modia. Jotenka tämä sorvataan tähän niskaan ja todetaan, että siellä on pienimuotoista rakoa tuolla. Sieltä se ilma kiertää. Pohjalevy ja pohjakorkin välistä. Hyvin, hyvin lievä. Ja tämmönen mukava, miellyttävä keuhkoveto. Ei ole liian väliä, ei ole liian... Antaa vastusta hyvin. Meikäläinen tykkää tästä imuilmasta ja hyvin pitkälti sorrun aika usein noissa säädettävissä imuilmassa siihen, että mä säätelen ja venkslaan ja edestakaisin noita imuilmoja, mutta tämän kanssa ei ole sitä ongelmaa. Se on, imuilma on se mikä on ja sillä mennään. Mutta mennään tuonne yläkertaan ja katsotaan kuinka Hektori vörkkii ja mitä mieltä mä tästä ylipäätänsä oon. Eli yläkerran kuvi. No niin, no niin. Eli semmoinen on Arctic Dolphinin Hector RTA ja tämähän on hyvin helppo laitos. Tätä mä voisin suositella ihmiselle, joka haluaa siirtyä noista valmisatopäistä ja on jo tottunut tuohon keuhkoimailuun, eli poskesta keuhkoon vetely tuolla tankilla, se ei tuu onnistuu, jotenka jos oot jo niinku omaksunut ton keuhkoimailun niin, ja haluaisit siirtyä tämmöisiin itse rakennettaviin tankkeihin, niin tässä olisi, tämä on hyvä starteri siihen. Tosiaan 22,90 hintaa elektrosavuilla. Ei hinnankiroissa. 3,5 milliä menee juissia. Okei. Mutta tätä voisin suositella. Katsotaan nyt kuinka tämä... Mä en sitten tiedä kuinka, onko tuolla merkitystä tuolla levyn kummin päin se on, että mä en ole itse henkilökohtaisesti huomannut mitään eroa, kun sitä kääntelee, että se antaisi enempää imuilmaa. Toki voit ilman tuota lätkääkin, mutta sitten siinä on aina se vaara olemassa tosiaan, että koska pohjan kautta kiertää ilma ja sitä kautta tulee sitten nesteet pihalle, niin siinä on olemassa se vaara, että se kusee suoraan sun 510 liittimellä ja sittenhän se alkaa menee siitä alaspäin ja modissa on piiri ja se pääsee sinne, niin se on goodbye. Mutta katsotaan, kuinka tää verkki. 044. Lähdetään jyystään sitä vaikka 50 wattilla. Katsotaan. Sopiva vastuksen antaa toi. Ja makua tulee hienosti. Tää työntää makua. Makua työntää, usvaa työntää. Henkilökohtaisesti mä oon käyttänyt tässä lempparitippiä, joka on Serpent Mini 25 tippi. Ja sehän on hyvin helppo. Tippi vaihtoa ja way to go. Ja toi röörihän tuo vähän lisää ilmaa tohon, että se ei ole niin tiivis ja kompakti. Mutta katsotaan. Työntää usvaa ja työntää makua. Erittäin hyvä ja simppeli tankki. Meikäläisellä tää on ollut päivittäisessä käytössä ja ei tarvi paljon imuilmoja kattella eikä nesteen syöttöjä ruuvailla. Kattoa jaha, nesteet on loppu, korkki pois, uutta sisään. Way to go. Helppo, kuin heinän teko. En ole tosi heinää kyllä tehnyt ikinä, mutta oletuksena on helppoa. Nostetaan nyt 55 wattiin. Siinä Klaptol-vastukset, niin
se kestää. Ja Paronin kuhelupillaa vielä, niin sekin kestää. Makua työntää. Tää on hyvä tankki. Tää on hyvä tankki. Paketissa tosiaan varatiivisteitä, ruuveja, sit toi lärpäke, varalasi. Kyllä. Velodekki. Helppo. Helppo ja simppeli. Ja lyhyt. Tämähän on, tossa on nyt toi mini, engine, sub engine mini. Niin tääkin on mini, tääkin on suhteellisen pieni, niin tää on vielä päätä lyhyempi. Toimii. Uusi vaatyöntä. Ja makua. Tää on todella hienosti maku. Tää on niinku makustelu nautintoja varten tehty. Mutta pidetään suht lyhyenä ja ytimekkäänä tää revikka ja todetaan, että oli se sitten Hektori, oli se sitten Sub Engine Mini, ihan mikä tahansa tankki ja mikä tahansa modi. Tärkeintähän tässä on kumminkin, että muistetaan pysyä höyryssä ja pysytään kovana. Ja menee täyttä yrypäällä. Juurikin näin. Mutta niin, en mä tiedä. Ruusut ja risut, niin tää on ruusua koko tankki. En mä tästä oikeastaan keksi mitään. Jonkun mielestä toi imuilman säätö, kun ei sitä pysty säätämään, niin se on riso, mutta ei. Tää on tehty tämmöseksi tota, ja kusemisesta ei oo tietoa, kun laittaa pikkiä vaan riittävästi ja pumpulia tonne dekin pohjalle. Ei kannata sulloa, mutta silleen sopivasti. Ei sulloa ja surpa sinne, niin tää ei kuse yhtä. Tää ei oo kertaakaan kussu mulle tuolla tekniikalla, niin vielä tota modin päällä. Hyvä tankki. Suosittelen ehdottomasti. Jos oot tämmönen temmeri, tai jos oot ylipäätään se ihminen, joka tykkää rakennella itse noita vastuksia, eikä käyttää valmispatoja niinku Sub Engine Minissä pienota notskoilee, niin tota, suosittelen ehdottomasti. Kannattaa kokeilla. 22,90. Ei luulisi kenenkään menevä konkurssiin. Mutta tosiaan, pistetään tää pakettiin ja jatketaan päivää ja jatketaan höyryttelyelämää. Loppuhöyryä vai? Kiitos taas.